Ja tervetuloa pitkästä aikaa Roitsa-blogsiin. Tänään täräytetään origami-joutsen. Näytän teille, miten tämmönen tehdään. Sen näköinen siitä pitäisi tulla. Ja eiköhän ruveta hommiin. Ensimmäisenä A4 taitetaan kulmasta kulmaan. Näin, ja sitten kun paperi on taitettu, niin leikataan saksilla tuosta ylimääräinen pala pois. Ja sitten avataan paperi, näette, että siinä on taitos keskellä, niin taitetaan tuo sivu tähän keskelle. Olkaa hyvin tarkkana. Ja samalla toinen puoli sitten tuosta. Kannattaa vetää tosi tarkasti, ettei tule sitten myöhemmin ongelmia. Jonka jälkeen käännetään tämä toisin päin. Ja laitetaan täältä nämä taitokset kohdalleen ja niin, että se on tasalla täällä. Ja sitten taitetaan tuo pää tosta tänne alas. Nyt se on justiin tasalla. Jonka jälkeen otetaan tämä taitoskohta tämän taitoskohdan kanssa samalle tasalle. Jonka jälkeen taitoimme tämän kahtia. Sitten taitetaan tästä aivan tasalle tämän reunan kanssa. Tuossa on paksusti paperia, kannattaa taittaa hyvin tästä. No ja sitten kun se on tämmönen, niin avataan nämä siivet näin. Ja lasketaan tätä häntää semmoisen sentin verran alaspäin. Noin ja nyt kun se on tän näköinen, taitetaan nämä päät tästä yhteen. Ja sitten otamme kynän ja piirretään tähän tämmönen viiva, mistä kohti taitettiin. Sama tehdään toisellekin puolelle. Ja sitten piirretään tosta tonne viiva. Tehdään tämmönen kolmio tähän. Tommonen. Ja toiselle puolelle samanlainen. Noin. Ja sitten viivan mukaisesti taitetaan tätä koko hommaa niin, että täällä sit kun tätä taittaa, niin toisella puolella tulee viiva vastaan ja sen viivan mukaisesti taitetaan tätä näin. Nyt on aika paksusti paperia, niin kannattaa kunnolla taittaa. Ja sitten samaa taitetaan myöskin tänne toiseen suuntaan tästä yli. Ja täällä tulee toisella puolella taas viiva vastaan. Ja nyt kun se avataan, niin näkyy täällä tämmönen piste, joka plopautetaan toiselle puolelle. Noin. Se muljahti. Jonka jälkeen tää kääntyy tää systeemi näin. Aulasta tuli aika jämäkkä. Ja tässä vaiheessa taitetaan tämä kaula tänne. Tonne noin. Ja sama toiseen suuntaan kanssa.
mallainen taitto. Noin, nyt se näyttää tältä. Ja nyt tehdään ton verran sormen mitta tosta, taitetaan alaspäin. Näyttää tältä. Ja sitten jätetään pikkunen semmonen otsa sille. Taitetaan se näin. Ja laitetaan kiinni. Ja sitten taitetaan tästä tänne. Silleen, että tää on niinku suoraan ylöspäin. Tässä vaiheessa. Nokka kattoon. Ja toiselta puolta samaa. Sitten taas lopsautetaan. Hyvä. Tässä vaiheessa näyttää tältä. Ja sitten laitetaan tosta jälleen kerran tälleen yli molemmin puolin. Ja taitos. Ja näin meillä on origami yacht. Sitten näitä siipiä voi tästä, eli haluaa, niin niitä voi taittaa vähän, niin paljon. Näin meille on syntynyt origami joutsen. Ja tässä oli neljäs luukku. Erittäin hyvää joulun jatkoa siihen suuntaan ja huomiseen!